Sanelu. Kuuntele sanat ja kirjoita ne vihkoon. Sanelussa on 16 sanaa. Kuulet jokaisen sanan 3 kertaa. Aloitetaan. Väistä. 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 Väestö. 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 Välillä. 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 Vielä. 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 Väistä. Väestö. Välillä. Vielä. Viehättävä. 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 Liesituuletin. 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 Veijari. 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 Keisari. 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 Viehättävä. Liesituuletin. Veijari. Keisari. Valita. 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 Valittaa. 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 Välittää. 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 Vaalit. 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 Valita. Valittaa. Välittää. Vaalit. Maantie. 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 Jääkiekko. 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 Veistos. Veistos. Veistos.
Keilaus. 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 Maantie. Jääkiekko. Veistos. Keilaus. Montako sanaa sait oikein? Kirjoita meille kommenttikenttään, mikä sana oli vaikein. Opiskelun iloa!